Tervetuloa taas mun keittiöön. Tänään valmistetaan mun lapsuuden ajan lemppariruokaa, lasagne. Näillä ohjeilla lasagnen valmistaminen on todella helppoa. Voit valmistaa sitä vaikka keskellä viikkoa. Lasagneen tarvitaan tietenkin laadukasta jauhelihaa, porkkanoita, sipulia sekä valkosipulia, tomaattia tölkissä, tomaattipyrettä, bechamel-kastikkeeseen tarvitaan jauhoja, maitoa, voita sekä juustoa. Sitten tietenkin lasagnelevyjä. Lähdetään valmistamaan meidän bolognese-kastike. Niitäkin tapoja on monia erilaisia, mutta valmistetaan sellainen klassinen helppo kastike, jossa on intensiiviset maut siihen meidän lasagneen. Eli kuoritaan meidän porkkanat nopeasti, pilkotaan ne pieneksi ja sitten pilkotaan myöskin sipuli ja valkosipuli. Porkkanan lisäksi niin usein bolognese-kastikkeessa on myöskin selleriä. Se jakaa paljon mielipiteitä. Itse siitä kyllä pidän, joten jos siltä tuntuu, niin laittakaa. Ja miksei voisi tuunata myöskin vaikka jalapeenoilla tai jollakin erikoisemmalla chilillä. Tarkoitus on tässä kuitenkin oppia se helppo versio siitä lasagnesta, että tulisi sitten useammin tehtyä tämmöisiä klassikkoruokia. Sipuleina voi käyttää myöskin punasipulia, shallottisipulia, mitä tahansa. Mulla nyt on valikoitunut tähän tämmönen perinteinen keltainen sipuli. Eli otetaan kuoret pois molemmista ja sitten pilkotaan aika pieneksi. Monella itkettää, kun leikkaa sipulia, ja se johtuu tietenkin sitä sipulissa olevista hapoista. Ja jos on oikein tuore sipuli, niin se itkettää entistä enemmän. Sitä itkettämistä voi helpottaa sillä, että sulla on terävä veitsi, eli peitsi terävänä, niin se itkettää vähemmän. Ja sitten jos on oikein paha tilanne, niin voi käyttää vaikka uimalaseja tai laskettelulaseja. Ei tarvii olla mitenkään kauhean tasaisesti. Semmoinen suurin piirtein pieneksi. Pilkotaan valkosipulikin pieneksi. Mä ensin vähän läimäytin sitä, sain niinku murskattua sitä, mutta se tehdään pääsääntöisesti sen takia, että siitä irtoaa paremmin vielä maku. Tässäkään, kun tehdään tämmöistä rouheaa kastiketta, niin ei ole niinkään väliä, että se olisi kauhean tasaisesti leikattu. Tarkoitus on saada se pieneksi. Seuraavaksi leikataan porkkanat vähän pienemmäksi, otetaan kannat pois. Ne ei välttämättä maistu kauhean hyvälle. Halki poikki. Ja sitten vaan pieneksi kuutio. Noin. Seuraavaksi kuulotetaan pannulla meidän sipulit ja porkkanat. Lisätään sinne yksi tölkki muttitomaatteja, vähän tomaattipyrettä, oliiviöljyä, suolaa, pippuria ja yksi lihaliemikuutio. Se on mun salainen ainesosa sinne. Se antaa semmoista syvyyttä sinne kastikkeeseen. Ja sitten päästäänkin tekemään meidän bechamel-kastiketta. Laitetaan pannulle pari ruokalusikallista oliiviöljyä. Ja kuulottamisen tarkoitushan on tietenkin irrottaa niitä makuja sieltä. Niistä sipulista tai porkkanasta tai mistä tahansa. Kuuluttaminen myöskin tarkoittaa, että sillä tavalla heleästi lämmitellään, eikä ole tarkoitus saada mitään väriä tähän. Eli sitten kun ollaan muutaman minuutin kuumassa öljyssä pyöritetty niitä meidän raaka-aineita, niin sitten seuraavaksi laitetaan sinne sitä tomaattia. Ja sitten vasta jauheliha. Tässähän ei ollut siis ajatuksena, että ruskistetaan jauheliha, vaan bolognese-kastikkeeseen keitetään sinne sekaan se jauheliha. Mulla on kokonaiset tomaatit tölkissä ja nämä on ihan mun lemppareita aika lailla kaikessa tämmöisessä tomaattikastikkeessa tai pizzakastikkeessa tai missä tahansa. Siinä on huomattavasti enemmän makua kuin koneellisesti murskatussa tomaattimurskassa. Nyt mä käytän tätä pyrettä täällä sen takia, että taas kerran maku olisi hieman intensiivisempi. Ja pistetään sinne puoli tuubia tätä pyrettä joukkoon. Tässä vaiheessa mä otan pastakauhan syystä, että täällä on huomattavasti helpompi rikkoa niitä tomaatteja, jotka on kokonaisena tuolla.
Sitten kun ollaan saatu tämä sekoitettua hyvin, tomaatit ja sipulit ja porkkanat, niin lisätään sinne joukkoon tuo meidän jauheliha sekä lihaliemikuutio. Jauhelihaksi mä oon valinnut luomujauhelihan Tammiselta. Tää on ennestään tuttu mulle ja myöskin niin kuin sanoin aina, että laadukkaat raaka-aineet on mulle tärkeitä. Laadukkaan raaka-aineen laadukkaan lihan tunnistaa myöskin väristä ja tässä on tosi kaunis vaaleanpunainen väri. Mikä tärkeintä, tai haisee yhtään millekään. Päinvastoin tuoksuu. Lisään tänne lihaliemikuutio, vähän suolaa, pippuria ja sen jälkeen jätetään se kanne alle muhimaan. Siirrytään tekemään meidän besamelkastiketta. Vähän murskaa sitä sinne, niin ei tule mitään semmoista isoa yllätyspalaa sieltä myöhemmin. Sehän sulaa kyllä, mutta... Ja suolallakin on valtava ero, siis kaikella. Esimerkiksi jos mä käyttäisin jodioitua oikein hienoa suolaa, ja se vaan maistuu tosi erille kuin tämmönen vaikka rouhea merisuola, joka tulee myllystä. Lasketaan lämpöä hieman pienemmälle, ettei se pala pohjaa, ja laitetaan kansi päälle. Ja saa muhia siellä sen aikaa, kun tehdään besamelkastike. Besamelkastike lähdetään valmistamaan sulattamalla ensin voita. Lisätään sinne jauhot, kypsennetään ne jauhot, koska sitten meidän besamelkastike on nopeammin valmis kuin se, että lisätään kaikki yhtä aikaa. Ja se on myöskin se klassinen tapa valmistaa niin sanottu se juuri siihen bechameliin. Sulatetaan voi, lisätään sinne jauhot, kypsennellään sitä. Ei oteta siihen väriä, ei tehdä sitä ruskeaa kastiketta. Sitten kun ollaan kypsennetty se jauho ja voi, lisätään sinne maitojoukkoon, kuumennetaan maito ja lisätään mozzarella raaste. Sitten kun ollaan saatu se mozzarella raaste vielä tasaisesti sulatettua sinne bechamelin joukkoon, maistetaan, lisätään tarvittaessa suolaa ja se on valmis. Siirretäänpä tämän tuonne toiselle puolelle liettä, saa enemmän tilaa. Ohje löytyy tietenkin sieltä ohjelman teksteistä, eli kuinka paljon tarvitaan. Tässä on 200 grammaa voita. Sulatellaan se voi. Nyt sulatellaan sitten täällä voita ja sekoittakaa sitä koko ajan, jotta se ei lähde ruskistumaan tai palamaan pohjaan. Ja odotetaan, että se voi on kokonaan sulanut ennen kuin lisätään ne jauhot sinne, jotta saadaan taas semmoinen tasainen hyvä lopputulos. Ja tähän voi käyttää ihan siis oikeastaan mitä vaan voita, kun on suolatonta voita ja meijerivoita ja mitä tahansa, niin kaikki voi käy. Tänne mä oon lisännytkin tai mitannut valmiiksi. Vehnäjauhon, taas kerran ihan perusvehnäjauhoa. Ja koko ajan sekoittain lisätään pikkuhiljaa se vehnäjauho tuonne joukkoon. Sekoitetaan tätä voijauhoseosta tässä muutaman minuutin ajan, jotta se jauho kypsyy siellä. Sen jälkeen lisätään sinne sitten litra punaista maitoa. Ja minkä takia punainen maito? Siinä on hyvä se rasvaprosentti ja sitten minun mielestä se maku sopii paljon paremmin tähän kuin joku vaikka kevyt maito. Tämäkin kannattaa lisätä silleen pikkuhiljaa koko ajan sekoittain, että lämpö pysyy hyvin. Ja jos se nyt menee klimppiin sulla tässä vaiheessa, niin ei mitään hätää, kun se lämmitetään ja sitten sekoitellaan, niin se kyllä muuttuu tasaiseksi. Sitten kun meidän maito on kiehunut tai noussut tarpeeksi kuumaksi, niin lisätään sinne joukkoon mozzarella raaste. Säästä sinne ihan vähän kulhopohjalle sellainen niin kuin desin verran, että laitetaan siihen lasagnin päälle. Ja juustoa voi käyttää muutakin. Voit käyttää emmentaaliota, voit käyttää vaikka parmesaania. Mozzarella on hyvä siitä, että taas siinä on niin kuin hyvä rasvaisuus, hyvin sulaa tuonne ja maltaan sopii hyvin tähän lasagneen. Ja tässä menee jonkun aikaa, kun tämä tänne sulhaa. Ihan sillä tavalla rauhassa kärsivällisesti sitten sekoitetaan. Ja ne voi lisätä kaiken juuston sinne kerrallaan. Siis kaiken paitsi mitä jätettiin tänne kulhon pohjalle. Sitä niin sanottua lasagnin koristelua. Huomaat, niin tässä käy aluksi tällä tavalla, mutta se kyllä sulaa sinne. Jos joku nyt miettii, että lasagnien tekeminen on kauhean vaikeaa, niin meillä on tällä hetkellä meidän
jauhelihakastike siellä tuloillaan. Tosi helppo, tosi nopea valmistus. Sille ei tarvitse tehdä mitään, ei edes tarvitse katsoa sinne päin. Ja nyt me sekoitellaan tätä bechamel-kastiketta. Meillä on kohta nämä molemmat valmiita, jonka jälkeen me kasataan se lasagne ja laitetaan se uuniin. Eli ei ole vaikeaa, aika helppoa. Tämä tosiaan oli mun lempiruokaa, kun mä olin lapsi. Ja mä luin silloin pienenä tosi paljon Garfield-sarjakuvaa, sitten Garfieldia, ja nauroin siis itteni kipeäksi. Minusta se oli niin kuin maailman hauskin sarjakuva. Ja Karvinen rakasti myöskin lasagnea. Äiti teki ehkä kerran kuukaudessa sitä herkkua. Ja pahinta siinä oli se, että kun sä oot tehnyt sen lasagnea, sä oot oottanut, ensin sä katsot, että äiti tekee sitä. Sitten sä ootat, että se on siellä uunissa, niin siihen ei saa koskea 15 minuuttiin ainakaan, kun se pitää vetäytyä. Varmaan olette huomannut, että tekee lasagnea, se voi olla tosi vetinen, kun sä otat sen sieltä uunista. Kun se vetäytyy, niin kaikki jotenkin asettuu paikoilleen ja se on semmoinen täydellinen, että se ei ole vetinen ollenkaan. Eli 45 minuuttia uunissa ja sen jälkeen vielä vartti pöydällä. Mutta kannattaa ottaa, koska se vaikuttaa siihen lopputulokseen tosi paljon. Tämä näyttää ihan tämmöiseltä niin fondue-kastikkeelta. Mutta nyt te huomaa, että tämä rakenne on ihan erilainen. Ei ole sillä tavalla niin venyvä, vaan juokseva. Juusto on hyvin sulanut joukkoon. Laitetaan vähän pienemmälle, ettei taaskaan pala pohjaa. Ja maistetaan. Mä luulen, että tämä kaipaa ainakin suolaa. Juustossa tietenkin on suolaisuutta, mutta kaipaa. On tosi tärkeää, että teidän bechamel-kastikkeessa on makua. Koska voitte arvata, mitä sille käy, jos siinä ei ole tarpeeksi suolaa ja te olette nähneet tämän kaiken vaivan. Nyt on hyvä. Tosi hyvä. Te ei voi tulla huono, jos on punaista maitoa, voita ja juustoa. Siirrän tämän bechamel-kastikkeen nyt sivuun odottamaan, koska se on valmis. Ja otetaan uudestaan tänne tämä meidän bolognese-kastike. Olipas kuuma tuo nuppi jostain ihmeen syystä. Maistetaan! Tuohon ei tarvii lisätä mitään. Aivan sairaan hyvää. Tosi hyvät maut. Aletaan kasaamaan meidän lasagnea. Otetaan lasagnen vuoka, voidellaan se, koska on paljon kivempi tiskata sitä tietenkin sen jälkeen. Ja sitten kasausjärjestys on se, että ensin sinne vuoan pohjalle laitetaan näitä molempia kastikkeita. Lähdetään liikkeelle jauhelihakastikkeesta, sitten laitetaan vähän bechamelia, lasagnelevyt päälle ja taas uudestaan jauhelihakastiketta, bechamelia, lasagnelevyt. Ainoa poikkeus on viimeinen kerros, eli kun ollaan päästy siihen loppuun, niin laitetaan vain bechamelia ja juustoraastetta siihen päälle. Ja sitten se on valmis menemään uuniin. Uuni 175 astetta sinne joko kiertoilmaan tai sitten sen keskilämpöön 45 minuuttia, jonka jälkeen sun täytyy odottaa se 15 minuuttia vähintään, että se saa vetäytyä rauhassa. Jotta ne maut ja kaikki kastikkeet ja pasta imee sen kaiken nesteen, niin se olisi niin kuin täydellinen. Pakko myöntää, että en itsekään aina jaksa odottaa. Voidellaan oliiviöljyllä tai rypsiöljyllä. Tämä meidän vuoka nopeasti. Aina se jää sinne reunoille kiinni, mutta vähän helpompi. Noin. Sitten se ensimmäinen kerros. Tätä meidän jauhelihakastiketta. Noin. Ja niin kuin huomaat, niin sitä ei ole mielinmäärin, koska tähän tulee muutakin. Tämmöinen bechamelia. Ja sen... Noin. Levyykin vielä päällä. Sitten näitä lasagne-levyjä. Eli niitä voi laittaa ristiin rastiin miten päin, vaan yleensä vielä teen sillä tavalla, että laitan joka toisen kerroksen eri päin. En tiedä minkä takia. Se on mun juttu. Tehkää tekin. Reunoille leikataan vähän pienemmäksi näitä paloja. Noin. Sitten taas seuraava kerros. Jauhelihaa.
Niin iso vuokat mä tajan tehdä tälleen. Pistää kaikki tuo. Ja siis niin kuin huomaatte, mulla on nyt tosi iso vuoka tässä. Eli jos teillä on kapeampi vuoka, niin tulee enemmän kerroksia. Mulla tulee taas tähän vähemmän kerroksia. Ja sitten taas lasagnelevyjä. Ja niin kuin äsken sanoin, niin pistänkin toisinpäin nää. Sillä ei ole niin väliä, kun se kuitenkin turpoaa siellä. Näin. Ja nyt meillä on viimeinen kerros. Eli seuraavaksi kaadetaan ne loput bechamel-kastikkeet sinne. Ja sitten viimeistellään tuolla juustoraastella. Ja on varmasti tarpeeksi kostia, ei tarvii pelätä, että sitä tulisi jotenkin kuivaa. Noin, helppoa se oli. Noin, lasagne on valmis ja seuraavaksi laitetaan sitten uuniin. Oi vitsi! Hyvältä näyttää meidän lasagne. Se on ollut nyt 45 minuuttia uunissa ja nyt pitää malttaa vielä se vartin verran. Ja jos joku nyt miettii, että onko sillä niin väliä, niin on. Kattokaapa vaikka tätä. Tää kuplii. Kaikki rasvat ja kaikki on tullut tuonne pintaan. Kun se saa vähän rauhoittua, niin se vaan muuttuu paremmaksi. Ja huomenna se lasagne vasta hyvää onkin. Ei voi vielä ottaa. Nyt pitää ottaa. Maltoin ottaa 15 minuuttia. Ja hyvältä näyttää. Täällä näkyykin jo nyt hyvin, että on edelleen kostea jo yhtään kuivahtanut tää meidän lasagne. Oho, aika paljon juustokostia. Vitsi. Näyttää niin hyvältä. Tää ei varmaan huomista päivää meillä nää. Mä luulen, että syödään tämä koko lasagne tänään. Moi. Raastan tähän lasagnen päälle vielä parmesaania. Mulla oli aika iso kimpale jääkaapissa. Tää on 24 kuukautta kypsytetty. Laitetaan vielä vähän tuoretta basilikaa. Ihanaa kun on aikuinen. Ei tarvii odottaa, että joku tekee kerran kuukaudessa lasagnea, vaan voi tehdä sitä vaikka joka päivä. Ihana tuoksu. Nyt ollaan valmistettu lasagne alusta lähtien itse. Niin kuin huomasitte, se on yksinkertaista. Lopputulos on selkeästi herkullinen. Muista laittaa peukkuu ylös tai alas. Kommentoi, jos sä tykkäsit tästä tosi paljon, niin laita tää kanava tilaukseen. Joka viikko tulee uusi klassikkoannos, joka on valmistettu parhaista mahdollisista raaka-aineista.